Haloi, haloi Markus ja Elisa. Haloi on paikallinen tapa tervehtiä ja se ei kyllä ole mitään kieltä. Tällaista täällä mulla. Pihkanasti tavaraa, sanois Ritva-mummo. Ritva-mummo sanoi usein pihkanasti jotakin. My precious. Ajattelin, että tällä kertaa tutustumme Stepsin kappaleeseen Something in Your Eyes. Huhtikuussa pääsiäisviikolla Steps täytti 28 vuotta ja esiintyi 4 paikassa Cornwallissa. Ja jotta tulisi todistettua, että kaikilla asioilla on näköjään yhteys kaikkeen, niin tämän kappaleen kirjoitti ruotsalaiskolmikko alun perin Ruotsin Melodifestivaaliniin vuonna 2011. Ja silloin sen esitti Jenny Silver. Kappale eteni ensimmäisestä osakilpailusta Andras Hansen keräilyeriin ennen kuin tipahti pois kilpailusta. 9 vuotta myöhemmin, koronavuonna 2020, Stepsin taustatiimi päätti tehdä uuden version uudella twistillä tästä kappaleesta. Kuunnellaanpa ensin hetki, kuinka Ethan laulaa selvästi artikuloiden kerubimaisella kuoropoika-äänellään kappaleen sanat. Kappale on synnyttänyt myös pianoreaktion. Nimimerkki Steptacular on peräti triplannut itsensä omassa reaktiossaan. Tämä on ainoa Stepsin kappale, jossa choruslineissa on 2, siis ei vaan 1, vaan 2 eri movesettiä. Ne erottaa toisistaan se, onko päässä aurinkolasit vai ei. Aurinkolasit vai ei. Tehdäänpä yksinkertainen käsimuovi tästä kappaleesta. Up and up, flex and split, round and point and down. Hyvinhän se meni teiltäkin.
same part. So you can whichever one that you want to watch. Let's miss the verse, get to the next one. Nyt olette valmiita katsomaan hiotun timantin eli lopputuloksen sähköpostin seuraavasta linkistä. Tässä kappaleessa, kuten niin monessa muussakin Steps-kappaleessa, Faye aloittaa, Claire jatkaa ja Liisa laulaa viimeisenä. Pojat laulavat taustalla.